Seurakunta täyttää juhlalliset 50 vuotta tänä vuonna. Musiikinopettaja Hannu Salminen, toimit nykyään myös kapalimestarina Roman poikasoittokunnassa. Koska tämä poikasoittokunta on saanut alkunsa ja miten? No, ensimmäinen historiankirjoissakin luettava tapahtuma on vuodelta 1949, jolloin Jalosen Pyppökarin koulussa kokosi innokkaita soittajapoikia. Ja siitä on aloitettu torvensoittajina. Ja on menty yli 50 vuotta. Tänä vuonna 50 vuotta. Joo, nyt on 50 vuotta tullut täyteen torven puhallusta ja soitto soi. Joo, ja hyvin paljon olette liikkuneet. Tässä kirjassanne, ja kun lukee, että ja soitto soi, oman poikasoittokunnan 50-vuotismuistokirja, niin Pentti Jalonen kertoi alussa Fabian Nymanista, kun hän muisteli omasta opettajastaan. Sanoi, että hän oli suuremmallinen opettaja, joka sytytti nuoren miehen mieleen oikean musiikin rakkauden ja oikean pyrkimyksen kasvattaa uusia soittajia. No nyt sinä olet siellä sitten tahtipuikkoja heiluttamassa. Onko tämä sama meininki tänä päivänä, kun on ollut yli 50 vuotta sitten? No, Fabian Nymania tuntematta, voisi ehkä omalta osalta sanoa, että varmaan se pitää paikkansa. Kyllä tämä puhallinmusiikki on vienyt miehen ja sydämen mukanaan. Eli paljon on niitä henkilöitä, jotka ovat tulleet, niin ovat myös pysyneet siinä joukossa mukana ja edistyneet, ettei ole vaihtuvuutta vai miten? Vaihtuvuus on aika luonnollista. Se menee semmoista vuoristorataa lähes tulkoon. Nuoret kun vanhenee ja kirjoittaa ylioppilaksi, niin opiskelupaikka vaihtuu, lähdetään muualle. Sitten taas koitetaan toisesta päästä rakentaa, eli otetaan uusia joka syksy. Elämän virta vie. No entäs sitten tämä varojen hankkiminen, kun ajattelin jo pelkästään teidän puvustuksia tai asusteita ja matkoja ja muuta, niin miten varoja on hankittu Rauman poikasoittokunnalle? Suuri osuus ja kunnia tästä lankeaa automaattisesti meidän vanhemmille, äideille ja isille, jotka me toimii Rauman poikasoittokunnan tuki ry, joka toimii siellä taustalla. Eli tehdään erilaisia projekteja, myyjäisiä. Meillä on myyntivaunu, joka näkyy tuossa Rauman katukuvassa keväisin, kesäisin, vappuna etenkin. Ja kaiken näköistä muuta. Ja sitten tietysti yksi tärkeä varainhankintakeino on just meidän konserttitoiminta. Eli ollaan oikeasti panostettu jo vähän siihenkin, että tehdään sitä, mitä parhaiten osataan, eli soitetaan. No entäs, kun mä olen ymmärtänyt, että te olette hyvin paljon olleet myös ulkomailla, että koska nämä ulkomaan konsertit ovat alkaneet ja soittaminen eri maissa? Kyllä se on alkanut ihan sieltä alkuajoista, eli taisi olla ensimmäinen matka jo 50-luvulla, jolloin soittokunta lähti käymään Norjassa. Silloin ei menty lautalla yli, ei ollut Silja Linea eikä Viking Linea. Vaan mentiinkin pohjoisesta Tornion kautta ja sieltä ajettiin pitkä matka bussilla. Tosi ihan pienen anekdoottina kuulin just tarinaa, jolloin eräs nykyinenkin soittaja, edelleenkin soittaa tuolla taitaa Black Blossarissa puhaltella vielä, niin kertoi, että he olivat saaneet matkalle evästä osuuskaupasta kuivattua hevosenlihaa ja sitä oli sitten tuossa matkalla syöty. Siellä oli bussi avattu, tämmöinen hevosenlihapussi avattu linja-autossa ja sitä oli sitten pistetty ja pojat oli saanut sitä välipalaa sitten aina välillä. Ja se oli vähän erilaista kuin tämä nykyajan matkusteleminen, niin. Noista konserteista, niin julkisuus on tuonut semmoisetkin nimen esille kuin Helsingissä kuin Vähäpoja. Mutta entäs kun rupesi tyttöjä tulemaan mukaan, niin tulikin Vähäpoja ja Flika. Milloin tytöt tuli mukaan kuvioon? Se on ollut 60-luvun puolivälissä suurin piirtein. Eli silloin tuli ensimmäiset tytöt soittokuntaa. Ja jos nyt tuosta mennään eteenpäin, niin tyttöjen osuus on jatkuvasti kasvanut. No miten tämä yksin käy tasa-arvon kanssa nykyään, kun Rauman poikasoittokunta ja tyttöjä jopa enemmän? No siinähän se onkin. Jalosen Pöpö aina sanoo, hänellä se unohtumaton lausahdus, että Rauman poikasoittokunnan tuntee siitä, että siinä on kaikki tyttöjä. Eli meillä pojilla on siellä ihan hyvät oltavat, voi näin sanoa. No arvaan. Vielä tuohon musiikkiin, niin selasin tätä kirjaa ja soitto soi, niin sieltä tuli julki, että hyvin arvokkaita
arvokkaita kappaleita olette esittäneet ja sävellyksiä. Että tämä ei ole mitään pilipalihommaa, pienestä kaupungista lähdetään ystävyyskaupunkiin ja ystävyysmaihin, vaan todellakin arvokkaita, että mitä katsoin tuosta, niin kun Suomen itsenäistymisen 60-vuotisjuhla oli vuonna 1977, niin Mannerheimin ristinritari kenraali luutnantti Arnold Ehrnrooth ilmaisi tyytyväisyytensä poikasoittokuntaan sytyttävän musiikkiin. Eli hänkin oli hyvin tyytyväinen Rauman poikasoittokuntaan. Kyllä me saammekin olla ylpeitä, koska tästä pienestä muutamasta on kasvanut näinkin suuri joukko, joka edelleen menee eteenpäin eikä suinkaan taannu aivan, ja muutu. Aivan. Ohjelmisto on hyvinkin monipuolista. Meillä on ihan sanotaan niin kuin ohjelma musiikista tämmöiseen viihteelliseen. Eli poikasoittokunnan rooli on aika moninainen. Me ollaan juhlissa, me ollaan sekä iloisissa että surullisissa että vakavissa juhlissa. Mm. Se aina vähän riippuu, jos ollaan torilla keikalla, niin siellä ei Sibelystä juuri soiteta. Sitten taas itsenyspäivän aikaan, niin Finlandiat ja muut vastaavat on. No entä levytykset ja tällaista, oletteko tehnyt levyjä? No, levyjä on tehty 4, mä oon itse ollut ensimmäisellä soittamassa, taisin olla jopa toisellakin. Mm. Ja ne on ollut tämmöisiä enemmäkseen kevyitä, koska siinä on myöskin mietitty sitä, että levyn pitää myydä. Mm. Viimeisestä levystä on aikaa jo 10 vuotta ja nyt on elätetty tämmöistä levytysprojektia myöskin. Buumi, kevätbuumi levy. Ehkä ja tämä 50-vuotisjuhla on myös semmoinen merkkipaalu, joka kannattaisi myöskin tallentaa. Yleisradio olin juuri eilen yhteydessä, siellä on radiotoimituksen johtaja, musiikkiosaston johtaja, haluaisi tehdä meistä juttua syksyllä ja siihen varmaan tartutaan siihenkin. Onko hienoa. No miten kauan itse olet soittanut? Mä oon aloittanut 9-vuotiaana ja nyt kun rupeaa olemaan tuolla 30 puolisvälissä, niin mitähän niitä nyt sitten tulee, reilu 20 vuotta. Se on pitkä taiva. On siinä monia asioita näkynyt. Että viekö tämä kokonaan niin kuin sydämen tämä musiikin teko? Kyllä se vie sillä tavalla, että musiikki on semmoinen oma elämänmaailmansa. Hankala on nykyään kuunnella musiikkina sillä tavalla niin kuin kauhean neutraalisti. Meidän perheessä on radio aika harvoin päällä. Se tuo omat rasitteensa, mutta myöskin se tuo oma tilansa. Kyllä mä voisin sanoa niin, että tämä ansiosta on nähnyt aika paljon maailmaa. Niin, mä ymmärsin tuosta kirjastakin, kun siinä tuli julki, että te olette jopa Amerikassa asti käynyt Orlandossa, New Yorkissa, Floridassa, Walt Disneyn keskuksessa, ihan tässä 87. Hmm. 87, ja kun ajattelee, että ne on ihan kun vallotetaan, niin on ihan isoa maailmaa tuolta. Niin. Joo, kyllähän raumalainen ja tämmöinen suomalainen puhallinmusiikki, se on tavallaan se perinne siellä on aika pientä. Vaikka me ollaan 50 vuotta vanhoja, Amerikassa kaikki on suurta, niin kuin aina niin pitää olla. Siellä tavallaan, ei siellä hävetä kyllä tarvitse raumalaisuutta eikä suomalaisuutta. Ei varmaan tarvitse. Aika hienosti kyllä omat hoidetaan. Joo, meillä on oma upea maa, tämä pohjoinen maa täällä. Tästä Pepe Jalosesta, niin sekin on aika erikoinen piirre, että hän on koko elämänsä uhrannut tälle musiikille ja hän on saanut ensimmäisen rupineen koristelu Suomen puhallinmusiikin liiton 60-vuotismerkin. Joo. Eli ensimmäinen Suomessa. Joo, ensimmäinen Suomessa. Itse asiassa oli tilanne, että puhallinorkesterin liitolla ei ollut tuommoista merkkiä, oli 50-vuotismerkki. Niin. Olemassa ja sitten piti ihan Pepeä varten kehitellä oma merkki. Ja mä epäilen, että joudutaan vielä kehittelemään toinenkin merkki. Mm. Ehkä tämä 70-vuotismerkki. Aivan. 80-vuotismerkki ja 90-vuotismerkki. Koska hän ei aiole mitenkään jäädä. Saadaan vaan nähdä, mitä 100-vuotismerkki näyttää. Niin. Se oli jännä tuossa kirjassa, oli vaan, että hänestä sanottiin, että soittokunta olen minä ja minä olen soittokunta. No aivan, voi näinkin sanoa. Niin. Mutta teillä on kaikki ABC-ryhmiä, eri ikäluokan ryhmiä. Mutta onko teitä niinku eri ikäisiä soittamassa myös sitten tässä poikasoittokunnassa? Eli meillähän jaetaan niinku systeemi niin, että meillä on nyt tällä hetkellä konserttiorkesteri, joka tuossa näkyy, niinku, voi sanoa, että katukuvassa ja tekee näitä keikkoja. Niin.
Ja siinä nuorimmat on tällä hetkellä muistaakseni 7-vuotiaita. Ja pari 7-vuotiaista poikaa, vai 8 kun nyt on. Joo. Tai pojat kasvaa niin hirveet vauhtia. Joo. Ja sit vanhemmat on tuolla, me keski-ikä on jossain 13-14 ikävuoden huitteella, että vanhemmat liikkuu sen parikympin päällä. Joo. He tavallaan ihan jokaisessa harjoituksessa käy ja muuta, että siellä on sitten työt, opiskelut, haittaa. No kuinka usein harjoitellaan? 2 kertaa viikossa. Riittääkö se? Tietysti voitaisiin harjoitella enemmänkin varmasti siihen, olisi, niin kuin, mitä enemmän harjoittelen, sitä paremmin osaan, niin. Mutta pyritään ne 2 tuntia aina illassa pitämään semmoista täyspainosta ja duunataan. Ja sitten jos tarvitaan johonkin lisää harjoitusta, niin sitä sitten järjestetään. Mutta sinä opetat myös sitten vielä päivätyöksesi musiikkia? Joo, se on päivät hoidetaan noita. Ja eli 24 tuntia vuorokaudessa menee musiikkia? No suurin piirtein, ei nyt ihan, että kyllä mä kerkeen kotona käymään ja kääntymään. Niin elämä on normaali elämäkin. Suht normaali, en mä tiedä mikä sitten normaali on. Toivotetaan oikein hyvin paljon onnea teidän 50-vuotistaipaleelle ja teidän juhlille ja kaikkea hyvää menestystä eteenpäin. Kiitos. Yhtä pirteää osanottoa kuin nytkin. Hyvä, kiitos. Kiitos.